Mä kaaterit jo videon pariin. Tässä videolla me leikitään petsellä. Niin, ja mä esitän tän mun kaverinkaan. Niin. Ja tänne tulee kyllä vielä yksi esittelijä. Mutta mennään videon pariin nyt. Tämä pieni. Tuo. Mitä sä teet? Piti syödä eikä tippuilla. No. Minun piti syödä tuo. Se oli minun donitsi. Ups. Sori. Sori. No mä, te voitte syödä sen loppuun. Mä voin ottaa sit teidän tämän. Ei! Se ei oo mun. Nyt mä tulen tähän. Kiitos. Amanda. Me syömme vain sen. Saat nämä loput. Ja sinä saat suklaan. Siis se pistää söi puolet. Söi puolet, saatte loput. Ei ole enää nälkä. Mut syön tätä mansikkaa. Tää söi lää. Mä oon sotta pyllä ite. Ja näissä väleissä voi koitua vähän harmia. Ja sitten tulee niinku kömpelöt ja sitten ne hauskat tyypit ja silleen vitsit. Mamma! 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 Mitä? Minä haluan syödä. Oh. Missä sen donitsin päättykö? Tässä. Syö sitä. Odota. Noin. Ota se vaikka mukaan. Niin kuten näette, hauskoja. Asioita. Minä kaatulen täällä aina. Ja minä olen pikku lii. Lii. Pikku lii. Minä olen täällä. Saippua, lähde pois. Koko? Sä sanot saippualle vaan. No okei, okay, täällä saa lähteä pois. Ei saippua minnekään voi lähteä. Ole pikku rabatti. Pikku sammakot pomppii, pikku sammakot pomppii. Minä nyt harjan hiuksia. Minä tuijotan teitä.
Mulla on siis tämmönen upea harja. Moikka! Me nyt lopetetaan tää Petsi-video. Nähdään joku muu päivä. Moikka! Joo, ja muistakaa! Muistakaa kanava ja tykkää tästä. Muistakaa tilata kanava. Niin. Hei hei! Ja laittakaa peukkuja ylös.